No joo, eli sosiaalista mediaa käytän mun yrittäjyydessä, mun työssä hyvin paljon, koska se on se mun markkinointikanava. Mä en käytä mitään näitä niin sanotusti perinteisiä medioita mun markkinoinnissa, vaan kaikki tapahtuu siellä sosiaalisessa mediassa. Ja se on toki muuttunut ja elänyt tässä yrittäjyyden taipaleella tässä 80 vuoden aikana aika paljon, mutta nyt se on enemmän ja enemmän tähtää siihen mun yrittäjyyteen. Et ennen se on ehkä ollut semmoista elämäntapa täyteistä se sosiaalinen media, mutta nyt se on enemmän sitä sisällön tuotantoa nimenomaan mun kohderyhmälle, eli kuntouimareille, aloitteleville uimareille, triatlonisteille, eli jotka kaipaa inspiraatiota ja linkkejä siihen omaan uintiin, niin se sisällön tuotanto on enemmän nyt sitä. Ja näin mun, sinne mun sosiaalisen mediaan, pääkanava Instagram, niin sinne on muodostunut tämmönen oma positiivinen pulahdusyhteisö, ja joka sit auttaa mua kehittämään mun omia palveluja, ja mä pystyn taas paremmin tuottaa oikeanlaista sisältöä, kun siellä on se mun unelma kohderyhmä siellä paikalla. No tää oli haastava, kun mä mietin, että mitä se perinteinen yrittäjyys tarkoittaa, koska mä en ehkä ole koskaan tehnyt sellaista perinteistä yrittäjyyttä, että mulla on aina ollut vähän erilaisia työtehtäviä tässä mun yrittäjyyden taipaleella. Mutta se, että miksi tavallaan on lähtenyt sinne tekemään myös sinne verkkoon, niin se, että se mahdollistaa semmoisen vapaamman tavan tehdä työtä, vapaamman tavan toteuttaa omaa luovuutta. Ja mahdollistaa esimerkiksi sen, että mä voin tehdä työpäivä vaikka mökiltä tai lähteä reissuun vähän pidemmäksi aikaa. Et ennen koronaa kokeiltiin juurikin tätä, että ollaan hetki aikaa ulkomailla asutaan. Ja silloin nousi jo se ennen koronaa se tahto tehdä osaksi työtä myös siellä verkon välityksellä. Ja sitten korona antoi semmoisen hyvän boostin siihen, että se tuli vähän niin kuin pakon sanelemana sitten se kehittäminen sinne verkkoon. Mutta se on ehkä se isoin, että se mahdollistaa sen monipuolisemmat työpäivät ja vapaamman tavan tehdä sitä työtä, mistä sit haluaa, vaikka kotoa tai mökiltä.